taas Taste Darsin kaksi pariin. Tänään on vähän erilaisempi jakso. Luvassa on tämmönen opetusjakso luvassa, jossa mä puhutaan ja kerrotaan ja selitetään, miten kannattaisi aloittelijoiden treenata. Ja luokitellaan aluksi, mikä on aloittelija. Sanotaan, että kaikki alle vuoden kovaa treenanneet tai jonkin ohjelman mukaan treenanneet ovat aloittelijoita. Jos olet vuoden verran treenannut jonkun ohjelman mukaan tai jonkun suunnitelman mukaan, missä mennään progressiivisesti eteenpäin, niin sä olet vielä täysin aloittelija. Joten käydään nyt vähän läpi, miten käytännössä ensimmäinen vuosi kuuluisi treenata kuntosalilla. Jos me puhutaan ihan puhtaasti vaan siitä, että ihminen haluaa kasvattaa lihasmassaa ja kehittyä salin puolella. Meillä on myös yksi onnekas henkilö tullut mukaan tähän jaksoon. Kyseessä on aloitteleva treenaaja, joka halusi oppia vaan treenaamaan paremmin. Joten me lähdetään tuonne salin puolelle ja lähdetään katsoa, miten sun kuuluisi treenata. Okei, nyt me ollaan saavuttu tänne PTV-kymin puolelle. Ja meillä on tänään oppipoikana nimeltä Denssi. Kuvas vähän Denssiä. Ehkä Denssin uskalle nyt opetetaan, miten aloittelee kuuluisi treenaa. Ja periaatteessa kehorakentaminen, niin jos ajatellaan vaikka, että keho on talo, niin aluksi pitää rakentaa se peruskivijalka, se vahva tukirakenne, mikä tukee se loppuprojekti. Sä et aloita rakentaa taloa savupiikusta, vaan sun tulee se kivijalka aluksi. Ja miten kehorakennuksessa luodaan se kivijalka, on vahvat massaliikkeet, tyykkyjä, penkkiä, maastavetoa, pystypunnerusta, isoja moninivelliikkeitä, vapaita kuormia. Kaikki laitteet melkein kannattaa tätä saman tien pois. Vaan keskittyy siihen, että sä opit hallitsemaan ja käyttämään kuormaa. Ja mä lähdetään opettaa nyt Denssin nuuskalle, miten tehdään kyykkyjä, penkkiä ja maastavetoja, näitä vahvoja, isoja ja moninivelliikkeitä oikeaoppisesti. Ja miten niissä kuuluu sitten suorittaa ne raskaat toistot, semmoset raskaat kakkosen, kolmosen toistot, että hän pystyy turvallisesti ne suorittamaan ilman, että tekniikka feilaa, vaikka kyseessä on aloittelija. Tätä se rokkaamaan. Eli aloittelijat, muistakaa aina, että salilla kun ollaan, niin turvallisuus ennen kaikkea, joten käyttäkää lukkoja aina painojen kanssa, turvarautoja ja muuta, mutta tänään Denssi ei tarvii muuta kuin kuoleman pelon, joten otetaan nämä turvaraudat tekana vittuun. Miksi sä irtoisit? Mutta Denssi ei tänään tarvii mitään turvallisuuksia, koska silloin testotimo, joten otetaan nämä turvaraudat tekana vittuun ja annetaan Denssille vähän kuoleman pelkoa, se on paras varmistaja. Miksi tää lähti? Okei, aloitetaan penkkipunneruksesta, kun kaikki haluaa ne sieltä. Niin paljon sun penkkiä, penkki on penkki penkki. Eikä nyt aloitetaan sitä penkistä, mikä on varmasti sulle se kaikista tärkein. Penkkipunnerus. Turvallisuuden ja voimantuoton kannalta tärkein asia on se asento. Lähdetään purkamaan koko asentoa ihan alusta pitäen. Aluksi Denssi menee sellalle matkamaan penkille. Ensi voi ottaa tangosta käsillä kiinni tässä vaiheessa, mittaa semmosen symmetrisen tasaisen asennon. Leveässä penkkipunneruksessa kyynärvarren pitäisi osoittaa kuitenkin suoraan kohti kattoa. Eli jos punnerus tapahtuu näin, että se osoittaa vaikka kello 11 tai kello 1, niin silloin on liian kapea tai liian leveä. Elikkä semmonen asento on leveys, että noin kello 12 osoittaa. Sitten ensin vetää lavat taakse, olkapäät taakse, rinnan koholle. Sitten lähdet tuomaan pakaraa kohti niskaa, eli luot ison kaaren alaselälle. Vahva asento, ja päkyllä pysyy paino koko ajan. Noin. Sitten lähdet nostaa kuorma vaan ylös, ja lasket sen rinnan alaosaan. Tähän näin, pidä siinä. Alaosassa kyynärpäät tulee hieman kohti kylkiä, ja tuotamme. Ja tässä on kaikista tärkein vihje. Jotta saat sen asennon kohti kylkiä, niin kuvittele, että sä haluat taittaa sen tangon mutkalle. Silloin sä automaattisesti haet hyvän asennon siitä penkistä. Eli heti laskuvaiheessa alat taittamaan käsiä mutkalle vaan ja pidät paketin tiukkaan. Ja sieltä nostat ylös. Sitten tekniikan jälkeen toiseksi tärkein asia on hengittäminen. Happi on bensiiniä lihakselle, eli ilman happea sä liiku mihinkään, sulla ei mitään voimatuottoa. Eli aina ennen positiivista nostuvaihetta yritä pitää keuhkot niin paljon tämän happea, hengitä aina suun kautta, nenän kautta, kukaan ei pysty hengitä paskaakaan,
kasvattaa sun kautta, hengität keuhkot täyteen ja yrität ohjaa sen paineen sun keuhkoista sille työnnettävälle lihakselle. On sitten kyseessä maastavedossa, keskivartalo, penkissä, rinta tai sitten jalat tyylismennissä kyykyssä. Siirrytään alakropan pariin, eli yksi ainut oikea liike, mitä sun kannattaa salilla tehdä, on takakyykky. Jos et sä pysty kyykkään, niin lopeta saman tien vaan reinaaminen jalkojen suhteen, koska kyykky on se, millä sä kasvatat ne. Ihmisen on tarkoitus mennä kyykkyyn, joten se, että mulla on huonot polvet ja näin, niin se on aika iso bullshitti kyllä useasti. Joten mä lähdetään kyykkäämään. Pari hyvää vinkkiä kyykyssä. Älä missään nimessä pidä esimerkiksi lenkkareita, eli sä haluat sun kantapään alla on paljon pehmystä, joka antaa periksi, vaan mieluummin kova pohja alusta kantalla. Jollakin ihmisillä on huono liikkuvuus, eli esimerkiksi nilkoissa mulla on tälle, että oikein nilkka ei nouse hirveän korkealle, kun vasen taas nousee. Mulla on pieni nilkkavamma, eli mä esimerkiksi tarvitsen kyykkykengät, että mä saan korokkeen sinne kantapään alle, jotta mä pystyn hyvin kyykkäämään. Densillä on pikkusen samankaltaista vaivaa, niin Densillä ei ole nytten kyykkykenkiä, mutta meillä on tällainen pieni alus tässä. Eli tämän avulla me saadaan Densille pieni korke sinne kantapäiden alle, toimii myös pienet levypainot esimerkiksi. Ja minkä takia se kyykky on se yksi ainut oikea jalkaliike, on se, että oikein suoritettuna kyykky rasittaa sun etureittä, lähentäjiä, takareisia, pakaraa, keskivartaloa, psyykettä, seksihaluja, rahatilannet, okei, no niin meni yli, mutta ymmärrätte varmaan, että kyykky se kuningasliike. Joten mä lähdetään opettaa Densille, miten kyykätään ja tulee mieheksi. Kyykky. Käytännössä mitä kapeamman asennon saat otettua käsille, sitä parempi ja tukevampi asento sulla tulee olemaan. Monelle ihmiselle, varsinkin rintapäivän jälkeen, monet ei taivu sinne välttämättä niin hyvin. Jollekin voi olla kyynärpääongelmia, olkapääongelmia tulee sulta liian kapeen. Mitä kapeamman otteen saat ilmatustuksella kipuja, niin se on oikea oteleveys kyykyssä käsen puolesta. Tanko tässä tällä kertaa me asetetaan tuonne yläniskaan, eli high bar kyykky. Ja me käytetään vyötä tukeaksemme nyt keskivartaloa. Tietenkin mä suosittelen useasti aloittelijoille, että älkää käyttäkö rannesiteitä, remmejä, vöitä niin pitkään kuin selvitte ilman, koska se auttaa teidän tukilihaksia, keskivartaloa, puristusvoimaa myös kehittymään. Mutta tänään meillä on vyö käytössä. Kyykky mentässä tanko irrotetaan telineestä aina kahdella jalalla, eli jalat pitää olla samalla asennolla. Älkää missään nimessä irtoiko tankoa telineestä sille, että toinen jalka edessä ja toinen takana. Se pilaa nopeasti teidän tasapaino heti alkuun. Mä suosittelen, että otetaan kaksi askelta taaksepäin, eli yksi oikealla jalalla, yksi vasemmalla, ja kolmannella askella sitten vähän korjaa tästä asentoa, leveyttää niin nilkkojen asentoa, mikä tuntuu luonnolliselle. Keuhkot täyteen painetta. Ja mä suosittelen, että ohjaat sen paineen sinne keskivartalle vähän samalla tavalla kuin maastavedossa. Paino kannattaa yrittää pitää mahdollisimman paljon kantapäillä, rinta ylhäällä, leuka ylhäällä ja persi kohti lattiaan. Älkää pyllistäkö taaksepäin, vaan ajattelkaa, että te haluatte dippaa teidän hanurin teidän kantapäiden väliin käytännössä. Ja polvi seuraa aina sun varpaita. Eli missään nimessä, jos varpa tussuttaa tuohon suuntaan, niin sun polvi ei mene tonne. Tai tee mitään tällaista liikettä, tai tällaista liikettä, tai tällaista liikettä. Vaan polvi menee aina samaan suuntaan kuin varpaat. Ihan sama, mikä jalkaliike on kyseessä. Polvi menee samaan suuntaan kuin varpaat. Jos varpa tussuttaa kello yhtä, niin sit polvi siihen menee kanssa kello yhteen. Silloin sun polvet säilyy. Silloin kyykky on turvallinen. Sitten siirrymme kolmanteen voimannostoliikkeeseen, joka on tämän kivijalkaosuuden viimeinen vaihe, eli maastaveto. Monet on rikkoneet oman selkänsä maastavetäessä, mutta monet on rikkoneet myös selkänsä, kun on kävellyt kadulla ja kaatunut.
Elikkä jos sä osaat oikeinoppisesti kävellä, niin kävely on turvallista. Jos sä osaat oikeinoppisesti vetää maasta, niin maasta vetäminen on turvallista. Aika simppeli. Yksi iso syy, minkä takia ihmiset rikkoo selkeässä maastavedossa, on se, että he tekevät toistoja ja pomposta. Elikkä he lähtee momentumilla nostamaan ja sit se lähtee kierteellä. Välilevyt paukkuu siinä vaiheessa nopeasti, jos tulee epätasainen nosto, liikaa kuormaa, egoa. Joten aina yksi nosto kerralla. Keskittyy siihen liikkeeseen, siihen painon hallintaan, siihen niin kohtaan kehossa ajade sun paineen, niin silloin maastaveto on kyllä turvallinen. Lähdetään opettaa densille, mitä tehdään maasta. Ja kuten kengät on aina erittäin oleellisessa osuudessa kuntosaliharjoittelua, kuten puhuttiin tuossa kyykössäkin kengistä, niin nyt puhutaan maastavedokengistä. Ja maastavetokengät tarkoittaa, ei kenkiä olekaan. Eli ensin ottaa kengät nyt aluksi pois. Me halutaan mennä mahdollisimman lähelle lattiaa. Jos kengessä on näin paljon korkeutta, niin se on noin paljon lisää nostomatkaa. Ja sä haluat saada mahdollisimman tukevan ja läheisen otteen siihen maastavetoalusta, missä sä teet. Ja useasti kengät saattaa vähän joustaa, pohja saattaa vähän liikkua, niin mä suosittelen kaikkia vetää ilman kenkiä tai sitten hommaa semmoset kerhotossut niin sanotussa, mitä näette jollain voimanostajilla. Eikä ne on toiset hyvät vaihtoehdot, siinä on millin verran korketta vaan, eikä se haittaa mitään nostoa. Tää maastaveto näyttää varmaan kaikista helpommalle liikkeelle näistä kolmesta, mutta se on oikeasti kaikista teknillisin laji. Ja yleensä puhutaan, jos sulla on pitkät rajat, eli kädet, niin sä oot hyvä vetäjä. Eli jos sulla on semmonen apina fysiikka tavallaan, niin sä oot hyvä vetää. Mut silloin sä oot vähän huono penkki punertaa, koska silloin nostomatka on taas pitkä. Ja vice versa, jos sulla on tässä T-rexin kädet niin kuin mulla, niin sä oot hyvä punertaa. Mutta sitten maasta on vähän rankempaa, kun joutuu puolta lähteä vetämään. Käytännössä maastavedossa, mitä pitää miettiä, on se, että paine menee keskivartalolle. Sä haluat jännittää sun vatsalihaksia. Ja koko sun selkäosuuden, olkapäät, kaikki muut pysyy ihan rentona. Niska pysyy rentona. Sä vaan ajat paineen keskivartalolle ja vyö tukee sen sun keskivartalon 360 astetta. Älä missään nimessä jännitä selkää, älä vedä lapoja yhteen, älä nosta rintaa tai leukaa ylöspäin. Ja veto-ote voi olla joko ristikäsote tai molemmat myötäotteella, jos pysyy ote. Myötäotetta mä suosittelen, se on vähän turvallisempi, mutta tietyn vaiheen jälkeen enää puristuskapasiteetti ei välttämättä kaikille riitä siihen. Vaihe ykkönen on se, että sä otat hapet keuhkot täyteen, ajat sen keskivartaloon. Vai kaksi on se, että sä otat tämmöistä kiinni hartian leveydellä, eli sä et lähde hakemaan kapeita tai leveitä otetta, vaan sä otat käytännössä kiinni siitä, missä sun kädet roikkuu. Jalat tutussa ja turvallisessa asennossa, sitten sä voit ihan itse katsoa, missä sulla on sellainen voimakas ja tukeva asento jalkojen suhteen. Kun sulla on otet tangosta kiinni, hyvä jalka-asento, sä irrotat löysät pois tangosta, eli sä nostat siitä sen 20-30% tangon kuormasta ja annat niiden käsien edelleen roikkua, kaikki pysyy rentona. Kun sä otet tangosta löysät pois, sä huomaat, että sun kädet pikkusen jää roikkumaan vielä enemmän, mutta sun selkä, jalat ja kaikki tää muu alkaa hieman jo aktivoitumaan. Ja kun sä löysät pois tangosta, niin sitten vaan voimakas veto ylös asti. Ei tarvitse lähteä taittamaan selkärankaa yliojennukseen tai ei tarvitse niskaa jäännyttää turhaan, koska silloin niska vaan menee jumiin. Eli katsot suoraan vaan eteen, vahva veto ylös asti ja rauhallinen lasku alas. Eikä missään nimessä pomppua, vaan aina maastaveto lähtee uudesta vedosta, puhtaasta vedosta. Nämä kaikki kolme isoa liikettä tehtiin raskalla kuormalla on se, että kyseessä on massan liikkeitä. Näissä kolmessa liikkeessä olisi hyvä ensimmäisen treenivuoden aikana varsinkin pyrkiä progressiivisesti nousta painossa. Koko ajan pikkuhiljaa nostat enemmän painoa. Ehkä aloitat aluksi sillä tavalla, että jos teet 10 toistoa per liike ja pikkuhiljaa teet 8, 6, 5, 4, 3, 2 ja lopuksi teet vaikka ykkösnostoja enää 2-3 kuukauden päästä. Ja silloin se kuormakin pitäisi koko ajan progressiivisesti nousta ja sieltä se lihas lähtee kasvamaan ja se vahva kivijalka tulee esille.
Ehkä tässä me huomattiin, että kuinka Densikin pystyi aloittelemaan ja suorittaa oikeaoppisesti, turvallisesti, raskan maastolla ykkösen. Eikä mennyt selkärikki, No niin, mies on vielä ehjä. Ja nyt me ollaan tehty kolme hyvää voimannostoliikettä kivijalalle. Me lähdetään hakemaan pikkusen vielä sellaisia apuliikkeitä. Elikkä me ollaan rasitettu nyt jalkoja kokonaisuudessaan, rintaa, etuokäpäät, ojentajaa. Nyt me halutaan vielä rasittaa pikkusen hauista, leveitä selkälihaksia sekä olkapäitä pikkusen lisää. Eli me katsotaan muutama hyvä moninen liike vielä näille lihaksille, jolloin me saadaan aloittelijalle lihasturpoamaan. Sitten tehdään selkäliikettä, tehdään kulmasoutu, mutta vastaotteella. Syystä on se, että kun me rakennetaan tätä kivijalkaa, me ei vielä rakenneta ne ikkunoita niitä savupiippuja, jotka on sitten hauiksi ja kyynärvarsia ja näitä, vaan me tehdään se raskasta kivijalkaa sinne pohjalle, niin me tehdään vastaotteella, jotta myös hauis pikkusen rasittuu. Me ei tehdä erikseen vielä tässä vaiheessa edes hauksille ja ojentajille mitään sen erikoisempaa liikettä. Mä antan niiden keittiössä sivussa, mikä tulee penkistä, kulmasouluista esimerkiksi, pystypunneruksessa. Eikä sieltä se hauissa ojentaja saa aukset ihan tarpeeksi rastusta. Sitten pikkuhiljaa viikkojen edetessä me otetaan sinne treenihomman mukaan hauisliikkeet, vähän erilaista olkapääliikettä, lisää selkäliikkeet, reiden ojennusta, koukistusta, ylätaljoja sun muita. Eli me lähdetään pikkuhiljaa koventaa ja monipuolista sitä treenihommaa, mutta aluksi me autetaan sille kaikista tärkeimmällä kivijalkaa rakentavalla liikkeellä. Ja nyt me lähdetään tekemään kulmasoutua oikeaoppisesti. Ja mä haluan korostaa, että tässä on kyseessä kulmasoutu, eikä mikään pystysoutu. Ja se kulma tulee siitä, että sen ihmisen selkään tulee kulma, eikä sitten pystyssä mitään tällaista liikettä. Eikä Densi lähtee nyt toteuttamaan kulmasoutu vastaanottaa. Muutama askel taakkepäin telineestä. Kivan näköinen pyllistys ja kumarus eteenpäin. Polvista pikkusen liijataan. Ja sitten veto lähtee alhaalta. Tässä on hyvän näköinen. Mä voin lähteä käsissä, ota pysyä siinä. Ja kulma on käytetty sellainen, että mä saan shakerin tähän pystyyn. Elikkä tässä on kulmasoudun tarpeeksi hyvä kulma. Veto lähtee pitkin reittää kohti alavattaa. Ja tässä huomaatte samalla, kuinka hauiskin saa aika kivanmoisen supistuksen. Elikkä se hauis joutuu tehdä siellä duunia, mutta pääasiassa leveä selkäliästä se kehittyy, trapetsiukset kehittyy niin alhaalta kuin ylhäältä asti. Joka on käsipaino pystypunnerus. Miksi valitsin käsipaino tangon sijaan on se, että me ollaan tehty jo tangolla penkkiä. Joten mä haluan, että kädet saa vähän freestylea, kiertäkallusimmat vahvistuu siinä. Jos se tehtäis laitteessa, niin jos sun lihasmassa hirveästi vaikka kasvaa vuoden aikana, kun sä teet aina laitteessa pystypunnerusta, niin siis auta armias, kun siellä ei ne kiertäkallusimmat vahvistuu yhtään. Ja sä menet ekaa kertaa sen vapaaseen kuormaan, niin sit voi käydä niitä loukkaantumisia. Eli heti alusta lähdetään kehittämään myös niitä pieniä tukilihaksia kropassa. Ei keskitytä vaan sen isoon kokonaiskuvaan, vaan pidetään huoli myös niistä tärkeistä tukilihaksista. Ja me lähdetään toteuttamaan pystypunnerusta, eli Densi istuu penkille, mutta ei istu liian lähelle penkin selkänojaa, vaan tähän jää semmoinen mukavan puolentoista nyrkin välinen rako. Painot Densi tässä käteen. Ja Densi nojaa vain yläselällä penkkiin ja luo käytännössä samankaltaisen kaaren, mikä tulee myös penkkipunneruksessa. Eli olkapäät taakse, lavat taakse alas ja luo kivan kaaren näin, jotta hän saa kyynärvarren kello 12. Asennosyy on se, että nyt Densi pystyy pitämään hyvin kyynärvarren osoittain kello 12. Jos hän olisi kiinni täällä penkissä ilman kaarta, niin käsi luonnossa osoittaisi näin. Ja silloin kiertäkalvo sijoitusi erittäin kovalle rastukselle, liian kovalle rastukselle ja loukkaantumisesti kasvaisi huomattavasti. Joten kun otetaan pieni kaari tähän, asetaan olkanimellä oikeaan asentoon
niin ei pelkästään kiertäjäkallus säily, mutta myös sitä painoa on paljon paljon helpompi kontrolloida. Kyynärnivel tulee suoraksi asti ja paino lasketaan noin korvien korkeudelle. Tällaisessa liikkeessä, kun ihan ekoi kerta mennä esimerkiksi salille, mä suosittelen tähän tosi monta toistoa, vaikka 20 toistoa per sarja. Ihan kevyellä painolla. Ja pikkuhiljaa taas lähdetään tiputtaa sitä toistomäärää ja nostamaan kuormamäärää. Ja lopuksi voidaan sitten vaikka 6-8 raskasta toistoa. Mutta siinä vaiheessa se keho on jo tottunut sen liikkeeseen, kiertäkalusto vahvistuu ja se loukkaantumisriski pienenee huomattavasti. Ja sit sä pystyt oikeasti myös kontrolloida ja suorittaa se liikke raskalla kuormalla turvallisesti ja tehokkaasti. Eli pieni wrap-up. Miten aloittelijan kuuluisi nyt treenata ensimmäinen vuosi? Progressiivisesti yrittää nousta painossa ja voimatasossa ylöspäin. Oppia tekemään liikkeet oikeaoppisesti sekä turvallisesti. Sekä kolmas ja kaikista tärkein, maltti on valtti. Älkää heti hypätkö 50 kilosta 100 kiloon. Se ei tapahdu nopeasti, lihas ei kasva yössä, vaan antakaa sille aikaa. Tehkää pitkän ajan suunnitelma, jota te lähdette noudattamaan ja silleen te viette teidän kehon seuraavalle tasolle. Älkääkä myöskään jääkö sinne lojumaan sinne, missä aita... Älkää myöskään jääkö lojumaan sinne mukavuusalueelle ja aina tehkö sillä 50 kilolla 10 toistoa. Ja jos teet sen jo vuosi putkeen samalla kuormalla, niin miksi sun kehon pitäisi kehittyä, jos on tottunut suoritumaan sitä samasta kuormasta saman määrän toistoja. Joten progressiivinen haaste koko ajan keholle, niin sieltä se kehitys tulee. Jos sä haluat hankkia itsellesi hyvän, toimivan, tehokkaan treeniohjelman ensimmäiselle vuodelle, eli ekalle 52 viikolle, ihan sama vaikka sä olisit treenannut vuoden ajan tai puoli vuotta treenannut, niin tällä ohjelmalla sun on hyvä suorittaa seuraavan vuoden ajan treenit. Tässä ohjelmassa on myös liikekohtaiset opastukset. Klikkaamalla liikkeen nimessä näet suoraan video-opastuksen, miten se liike suoritetaan oikein ja turvallisesti ja tehokkaasti. Joten klikkaa infoboksissa on vuoden treeniohjelma. Check it out. Ensi kertaa. Moro.